Dodi, morjesta, morjesta. Asuntoremppa. Jakso numero 2 tässä näin. Nyt ollaan päästy rempassa alkuun ja jalkalistat on otettu kaikista huoneista pois. Siinä ekassa jaksossa vähän pohdittiin sitä, että maalataanko ne vai puretaanko. Mutta päädyttiin siihen, että puretaan ne pois. Ne lähti ihan helposti. Ja täällä oli tehty tosi hieno. Tähän kun on keittiö uusittu jossain vaiheessa, niin jalkalistoja ei kannata siinä vaiheessa ottaa pois. Tuo jalkalista menee tuonne nurkkaan asti, niin piti tuolla pikku multimasterilla, mikä se nyt onkaan, sahata poikki. Ja kaapiovet on vielä siinä, niitä ei ole purettu. Ja täältä tosiaan, itse asiassa mä tain seuraavaksi purkaa tuosta. Vaikka en pura vielä, mä puran noo sitten siinä vaiheessa, kun on uudet paneelit, niin mä saan noista esimerkiksi noiden reikien mallilaudat, niin saan sahattua ne entisten lautojen mukaan. Täällä on tapetin poisto menossa. Onko hyvä? Ihan tosi ihanaa. Onko tää just sitä työtä, että näkee sen työn sen jäljen? Pitäisikö meidän kuitenkin ostaa purkille sitä tapetin poistoa? Säästetään. Työhän ei maksa mitään, mutta menehän siihen kuitenkin aikaa. Tuo poltettiin pois, tuo liukuovi tosta. Mä tajan sillä purkaa ton kotelon. Eikö me pureta tuo kotelo pois? No kun sä haluat siihen sen verhon, kuitenkin joululaisen verhon. Siis tuo kotelo jätetään? No ei sitä ihan välttämättömyys ole jättää saa. No mietitään sitä, kun tuo katto saattaa olla mielenkiintoista tuossa purkaa. Sitä ei kannata. Jees, mä rupean siirtää tuohon pihalle noita listanpäin. Katsotaan kohta, mitä tässä saadaan aikaiseksi. No niin, nyt on listat viety pihalle ja tapetin poisto on alkanut. Päiväkin on vaihtunut jo toiseen. Mutta jakso nyt pysyy edelleenkin tässä osassa 2, eli purkuhommia ja tapetin poisto ja muut. Tuohon on vedetty nyt tuo itse kun tulee paha raide tuosta työmaailmassa. Käytetään sitten auttaa sen yhteen. Tuohon on vedetty tuo tapetin poistoainetta. Se on siellä vähän aikaa kostunut ja saa siellä vielä hetkin kostua. Täällä on menossa näin lattian peto. Seinät on pesty tuolla helmikosuudella. Aatettiin pestä kaikki seinät höyrypesulla ennen uusintamaalauksia. Mutta mä rupean repiä kokeilemaan, että lähteekö toi jo pois vai pitää sitä kostuttaa vielä lisää. Huhkittu riittävästi. Kello on 9:55 ja seinät on tapetista nyt vapaat ja roskat on viety auton peräkärriin ja yksi huone on lattia suojattu, lattia suojattu
loppuu kesken. Yhdet uudet kaapit kannettiin sisälle. No niin, eilen tehtiin tuota pitkä päivä tai ilta. Eilen oli maanantai. Saatiin ne tapetit pois, oltiin apat 5, siihen vähän vaille 10. Täällä turaamassa ja kamerasta loppui akku. En nyt enää ihan tarkkaan muista, mitä oli se postamassa siinä. Mutta tässä makuuhuoneessa oli 3 kerrosta tapettia, niin olipahan siinä lystiä. Varsinkin tuo vasen laita oli kyllä oikein lystikäs, kun sinnehän oli vielä tonne noin, niin siellä on tota, mä en ole ihan varma, että onko sinne läntätty tonne. Siellä on tapettia ja tasoitetta ja maalia ja mitä kaikkea. Ja sitten vielä nämä patterit hohkaa tässä molemmat putket ihan. Miten nämä molemmat putket voi olla muuten näin kuumat? No anyway, putket on, käy kuumana, niin se tapetin poistoaine kuivahtaa saman tien. Olipa herkkua tuo luokka. Mutta nyt se on putsattu. Ja tässä nyt ylipäätäänkin oli tota, varmaan siinä oli mennyt pieleen se eka tapetointi, koska siinä oli 2 kerrosta samanlaista tapettia, niin oliko se ihan alun perinkin mennyt pieleen, eli ketuiksi. Ja tota, sit oli osittain niin kuin kittailtu sen tapetin päälle, varmaan tasoiteltu siinä ja sitten läntetty samanlainen tapetti päälle. Sitten siinä oli se 3. kerros oli sama, mitä oli tuolla olohuoneessa ja olohuoneessa siis 2 seinää tapetoitu. Sitten mä tuohon sain läntättyä, kun ton huoneen mä kittailin jo jossain vaiheessa. Se on kaikista helppotöisin, ei tarvii varmaan, kun nyt nuo kittikohat vähän yli maalaa pohjamaalilla ja sitten vetää vaan pintamaalia joka seinä, niin siitä jäi lastaan vähän kittiä, niin vetelin tuohon näin. Tuo seinä onnistui varmaan sanotaanko kaikista parhaiten tuon tapetin poiston osalta. Eli maltto odottaa taas riittävän pitkään. Niin tänne ei tullut tuosta lastastakaan juurikaan jälkiä. Tuolla nyt on jotain. Nimittäin tää, se kun kostuu tuo pinta, niin se lähtee tuolla lastalla lähtee mukana tuo tasoitetta siitä välillä niin aika hyvin. Se menee tosi pehmeäksi. Nyt se on taas varmastikin aika kova. Se on kuivahtanut, mutta ihan niin kuin juustoa höyläisi. Mutta nyt tässä mulla on itse asiassa nyt tässä semmonen vajaa tunti aikaa tänään tässä touhuta. Tai mä tossa jo vähän heittelin noita listoja tonne peräkärryyn ja romukuormaa tein. Ja jotain tavaraa mä toinkin. Mä toin ton Elektra B:n tänne. Eli toivon sirkkeli, pukit, tosta tulee työpöytä tosta liukuovesta, sitten tommosen alumiinipukin toin ja evästä jääkaappiin. Niin nyt mulla on tavoite tässä vajaassa tunnissa, niin saahan ainakin nämä 10 ovea tästä pois peräkärryyn ja tästä tämä koko hökötys pois ja peräkärryyn. Plus sitten, että tuosta otan ne varaosat tuohon kokonaisuuteen. Mun nyt tavoite ei toteudu, jos tässä vaan nörpöttelee, vaan pitää ruveta tekemään.
Jep, jep. Ne on purettu ja melkein pysytään aikataulussakin, ihan pikkasen myöhästynyt. Seuraavasta jutusta, mihin on menossa. Palataan. Noin on nurkka purettu. Tuli vielä käymään tässä tänä iltana, samana iltana kuin tuossa äsken rälläköin, niin ettei vaan nyt mitään tässä nyt. Ei siis ollut asianmukaista jälkivartiointia tässä 2 tuntia ennen muuta. Mut nyt on useampi tunti mennyt aikaa, niin ei mitään käryä ole enää rälläköinnistä tietoakaan. Muuta kuin noita katki laitettuja rautoja. Sain varaosat tonne eteisen kaappiin. Tuohon ja tonne tuo vielä vinossa ja tossakin tuo takareuna on vinossa. Oli vähän äkkilähtö tossa äsken. Piti joutua, mutta kerkesin ajoissa paikalle. Purkuhommat alkaisi olla tässä, paitsi että itse asiassa onhan mulla vielä tää vessan katto tuo. Mut sen mä puran en nyt tällä videolla pura sitä. Vaan sitten myöhemmin, eli tää purkuepisodi nyt päättyy tähän. Tähän ja tää nyt on tämmönen osa kakkonen tästä kolmion rempasta. Seuraavassa jaksossa varmaan ruvetaan sitten kittaamaan seiniä ja veikkaan sitten pohjamaalausta ja varmaan lattioiden suojausta. Ja no sitä on jo vähän aloitettu, vähän lattioiden seinien kittaustakin on vähän aloitettu, mutta tämmöstähän tää nyt on nysväämistä. Ja sitten jossain osa, varmaan nelososassa sitten vetään pintamaalia, vitososassa kasataan kaappeja ja en tiedä meneekö ne nyt näin, mutta tälleen alustavasti jos vähän suunnittelee, niin voisi ehkä mennä. Kiitoksia katselusta ja pysyön kanavalla ja tulee siellä raktoriaiheitakin vielä sitten joskus. Kiitos, moi!